Tämä tässä on siima. Tämä vapaa. Tämä on kela. Ja tästä pidetään kiinni. Kun heitetään. Tämä laittaa sormen näin. Ja tämä nostetaan. Sitten vain huispaus. Anteeksi. Joo, huis. Mene siima solmuun. Nyt se onnistui. Nyt tästä kelataan. Pyöritetään tätä. Nyt katsokaa kuinka... Mystinen hetki. Mystinen hetki. Tuleeko kalaa vai eikö tule kalaa? Saako iltapalaa vai eikö saa iltapalaa? Se pyöritetään näin. Katsokaa tarkkaan. Näin. Oho, ei tullut kalaa. Sitten tilataan pizzat. Uusi heitto. Vielä kerran. Siima sormeen. Näin. Tästä pidetään kiinni. Vipu ylös ja heitto! Sitten kalataan! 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 Koukku on hyvin. Kuva hyvä. Sitten vielä kerran. Tämä on joku pitterä vipu tässä näin ja nyt näytän miten vaihdamme uistimen. Ensin otamme varhaluistimen pois. Tässä on tämmönen vipu. Niin. Tästä painamme. Noin. Liuutamme tämän renkaan tuosta koukusta pois. Laitamme sen sitten johonkin ja sitten otamme täältä tämmöisen toisen uistimen ja liitämme sen tähän koukkuun jälleen. Sitten painamme tämän vipun kiinni tästä. Noin. Sitten se on valmis. Ja tämä on jigi. Jigiä heitetään eri tavalla. Silmäsormeen, vipu ylös. Ja huispaus. Huispaus. Jigiä vedetään aina näin. Pieninä nykäyksinä, että sinne taidolta kalalta. Ei vittu. Ja no niin. Sitten asiaan. Tämä on uistimen merkki. Ja tuossa näkyy pituus. Eikö siis ei näkään? Missä se näkyy? Ei sitä itse asiassa näy. No aivan sama. Sitten nostamme taas vivun ja huispau! Se oli säkkinen sivukierre. Ja sitten taas kelaamme näin ja kuuntelemme lokkien laulua. Ilta hämärästää. Kun palli kasvaa. Mulla on vitummainen kuin sieltä. Sitten me teemme taktisen kierreheiton. Hyvä. Kierrämyys! Ja sinne se plumpahti. Sieltä tulee. Ja nyt mainoskätkölle taas. Moikka! Osta uuden aikeet! Saat uistimia messissä! Ja Juuson upeat Juuso kalastaja Brunsteinin liivit ja pipon mukaan! Blinkeli plonkeli!